Tässä on tämmöistä tietoa, ensinnäkin tämmöistä taustatietoa, pääasiallinen toiminta, mitä ihmiset yleensäkin tekee, niin tässä on tämä tämmöinen Terveys 2011 tutkimuksen aineisto suomalaisista 29 vuotta täyttäneistä aikuisväestöstä. Ja siinä on otettu sinne otanta kuin 8022 hengen otos. Teillä on jaettu tuolla tai on ollut mahdollisuus ottaa noita, mitä THL tietää vammaisuudesta, niin tämä aineisto on sieltä. Että niitä on vielä jäljellä tuolla, jos joku ei ole saanut ja ehkä ei huomannut ottaa ja haluaisi. Siinä on verrattu siis, että on tuota koko populaa, ne joilla ei ole toimintarajoite ja niillä, joilla on toimintarajoite. Tämä toimintarajoite on määritelty Washington Groupin tyyppisesti. Se on semmoinen YK-alainen porukka, joka on määritellyt, miten toimintarajoitetta voisi kysyä. Koska on huomattu, että väestötutkimuksessa ei oikeastaan voida kysyä, että onko teillä vamma. Oletteko vammainen? Että semmoista kysymystä ei oikein voi tehdä, vaan että onko teillä vaikeuksia esimerkiksi kuulemisen, näkemisen, liikkumisen ja niin edelleen. Se on siinä raportissa selitetty tarkemmin ja Päivi Saini on sen osan pääasiassa kirjoittanut. Mutta tästä selvityksestä on tullut semmoinen, tästä väestötutkimuksesta näkee sen, että niille, joilla on ei rajoitetta, niin niistä noin vähän yli 60% on työssä. Ja toimintarajoitteiseksi itsensä kokeneista henkilöistä tai ilmoittaneista noin 30% on töissä. Eli eläkeläisten suuruus on aika iso, mikä nyt ymmärretäänkin. No miten tämä näkyy toimeentuloon? No niin, tämähän meni toimeentulo. Joo. No toimeentulosta tämä näkyy sitten niin, että niille, joilla ei ole rajoitetta, ne on 70% on sitä mieltä, että rahat riittävät. Toimintarajoitteessa 50% vähän yli on sitä mieltä, että riittäisi. Ja tinkitä paljon ei tule toimeen, se on tuo punainen, niin ei rajoiteta on 10% ja yli 20% niille, joilla ilmoittivat olevan jonkun toimintarajoite, niin ei tule toimeen rahalla. No tämä alkoi kiinnostaa aika paljon ja nyt kun sitten Kelalle siirtyi tämä perustoimeentulo, niin otin Kelalta sitten pyysin aineistot, että minkälainen tämä näyttää ja tämmöiseltä. Toimeentulon lähdeni Kelalta. Vammaisetuutta sai, Kelahan myöntää vammaisetuudetkin. Vammaisetuutta sai vuonna 2017 lopussa oli yhteensä 268 537 henkilöä. Eli lähes hieman yli 2500. Eli nämä olivat 16 vuotta vammaistukea ja kaikki muutkin nämä vammaistuet, kolme erilaista versiota. Heistä 18 883 henkilöä oli saanut viime vuoden aikana perustoimeentulotukea. Lähes 19 000. No, se on 7% vammaisetuuden saajista karkeasti. Eli sitä populasta, jolla on vammaisetu. Mitä tämä tarkoittaa sitten koko väestössä? Tai mitä tämä näyttäytyy, niin tässä on Kelan sivulta otettu perustoimeentulon saajat ja saajien osuus väestöstä, niin se on yhteensä 3,4%, 186 551 henkilöä. Ja se näyttäisi melkein, että 18% olisi näistä vammaisetuuden piirissä myöskin, eli 10% tästä ryhmästä. Tämä on aika mielenkiintoinen ja vaikea asia. Mä en ehtinyt sitten enempää selvittää, että mitkä ne syyt on, että mitkä on ne taustalla olevat asiat, että miksi ihmiset on saanut näin paljon kuin 18 883 henkilöä perustoimeentuloa. Ja se on mahdollista saada, että me yritän jatkaa tätä selvittämistä, että kaivelemalla niitä tietoja, että minkälaisen niiden Kelan kuutioista. Mutta tämä ehkä kertoo se, että meillä on köyhyys, huono toimeentulo vammaisten kohdalla. Tuosta THL-raportista näkyy myös, että koulutustaso on heikompi toimintarajoitteiseksi itsensä kokevilla. Ja eilen sitä kouluterveyskyselystä näki, että monet toimintarajoitteiset henkilöt kokevat, että heitä kiusataan koulussa. Että se ei nyt innosta opiskelemaankaan kauhean paljon, vie itsetuntoa. Mutta sitten Anna Kaldenin esitys oli eilen jotenkin niin piristävä, että sitten kun joku natsahtaa kaikki hyvin, niin sitten asiat menee eteenpäin. Mutta olihan hänkin paljon joutunut taistelemaan asioiden edestä. Että näillä nyt mennään. Ja tämä oli tämmöinen pieni yhteenveto tästä asiasta. Että annan Tealle tämän isoimman ajan, koska se on taas äärettömän kiinnostava, mitä Tea on saanut selville.
Ole hyvä. Hei, mä olin puheenjohtaja. Anteeksi. Mun pitää kuuluttaa, sä oot sanonut, että kaikki pitää kuuluttaa tänne. Mä vaan selitin, että miksi mä en enää puhu enempää. Ei, eikö niin, että toi meidän THL-raportti on netissä kanssa? On. Joo, netissä on. Käykää. Täällähän se on tuolla paperina, mutta se löytyy ihan samalla tavalla. Eli paljon tietoa, tilastoa on kasattu. Semmoista, mitä tietoa ei itse asiassa koskaan ole aikaisemmin laitettu yhteen. Se tieto on kyllä ollut olemassa aikaisemmin. Kyllä, joo. Meillähän oli semmoinen prosessi, että kaikki sanoivat, että ei ole tietoa vammaisuudesta. Sitten me alettiin istumaan 4 vuotta sitten THL semmoinen poikkihallinnollisessa ryhmässä miettimään, että mitä se on. Ja sitten yhtäkkiä huomioon, että on hirveästi tietoa. Ja hyvä, kun puheenjohtaja tuli paikalle, koska nyt muistan senkin, että eilen kun puhuttiin lasten tilanteesta, niin nythän me ollaan saatu tämä kouluterveyskysely, nämä toimintarajoitteisuuskysymykset 4-vuotis lasten kyselyssä, eli kun perheet kysytään 4-vuotis neuvolakäynnillä, niin siinä on toimintarajoitteiset kysymykset. Ja myös FinSote, joka on kentällä tällä hetkellä, niin siellä kysytään vammaispalvelun saajilta ihan sitä, että saako palveluja riittävästi vai ei. Ja se tulee olemaan perustietoa, joka menee sitten tuohon STM:n valmistelijoille, kun sitä sotea, kun se sieltä tulee pikkuhiljaa. Tässä kohtaa mä haluaisin sanoa teille, että nyt yksi henkilö ehkä tarvitsisi uploadit, koska ATHS ja terveys, tässä sote-kyselyissä, niin Anu Muuri on tehnyt ne kysymykset aikoinaan vammaisuuteen ja palveluihin liittyvät. Annetaanko hänelle apun? Kiitos. Joo. Pääseekö mä nyt pois? Joo, nyt sä saat mennä pois. Ja seuraavana on Tea Hoffreen, joka on suunnittelijana STM:n yhteydessä toimivassa vammaisten henkilöiden oikeuksien neuvottelukunnassa. Olipa pitkä nimi. Ja tämän neuvottelukuntahan koordinoi YK-vammaissopimuksen kansallista toimeenpanoa. Ole hyvä, Tea. Kiitoksia. Ja kiitos ensinnäkin mahdollisuudesta tulla kertoa näistä kyselyn tuloksista. Ja kiitos järjestäjille tosi hyvistä ja mielenkiintoisista päivistä. On ollut tosi ilo olla mukana täällä. Ja tosiaan ihan lyhyesti tästä neuvottelukunnasta. Eli VANE on sosiaali- ja terveysministeriön yhteydessä toimiva neuvottelukunta, jonka tehtävänä on koordinoida tämän YK:n vammaissopimuksen kansallista toimeenpanoa. Ja meitä siellä on 2 henkilöä, eli pääsihteeri Merja Heikkonen, joka käytti puheenvuoron tuossa ennen taukoa, ja sitten minä olen suunnittelijana siellä. Ja se näkökulma, mistä lähestyn tätä toimeentuloa, on tämä VANEn tekemä kysely. Ja tässä yhtenä osa-alueena on ollut tämä riittävä elintaso ja sosiaaliturva, joka on myös omana artiklanaan siellä YK:n vammaissopimuksessa. Ja tämä kysely on siis kaikkinensa tehty eri sisältöalueilla, eli se kattaa jotakuinkin kaikki nämä vammaissopimuksen kattamat sisältöalueet, eli tämä on sitten yksi osa sieltä. Ja siitä on koittanut nyt saada tähän semmoisen tiiviin paketin koskien sitten nimenomaan tätä toimeentulo-osiota. Ja tosiaan tämän kyselyn kohderyhmänä oli vammaiset henkilöt. Eli me haluttiin päästä mahdollisimman lähelle sitä arjen tasoa ja kysyä ihmisiltä itseltään, että miten he kokevat näiden eri oikeuksien toteutuvan siellä omassa arjessa. Vammaisten henkilöiden lisäksi tämä kysely suunnattiin omaisille ja läheisille ja vammaisneuvosto- ja vammaisjärjestötoimijoille. Eli heille ihmisille, jotka siellä sitä arkea tuntevat ja ovat lähellä sitä vammaista henkilöä siellä arjessa. Ja minkä takia tämä kysely tehtiin, on, että VANE on valmistelemassa valtionhallinnon ensimmäistä kansallista toimintasuunnitelmaa tämän YK:n vammaissopimuksen toimeenpanemiseksi. Ja tätä työtä varten me kaivattiin tietoa siitä, miten näiden oikeuksien koetaan toteutuvan ja mitä asioita pidetään kaikkein tärkeimpänä edistettävinä asioina. Ja tätä varten me järjestettiin kuuleminen vammaisjärjestöille ja järjestettiin sitten tämä kysely, jossa kysyttiin näitä asioita. Ja tämä kysely on rakennettu samalla lailla YK-vammaissopimuksen pohjalta kuin tämä tuleva ensimmäinen toimintaohjelma. Ja kysely toteutettiin avoimena sähköpostikyselynä.
Ja siinä oli kolmenlaisia kysymyksiä. Miten kunkin näistä oikeudesta koetaan toteutuvan ja miten vastaajat kokevat, että näitä asioita voitaisiin edistää. Ja kolmantena kysyttiin vielä prioriteetteja, eli kun meillä on rajallinen aika tällä toimintaohjelmakaudella, eli mitkä koetaan kaikkein tärkeimmäksi edistettäviksi asioiksi. Ja me saatiin vastauksia yhteensä 577, josta suomenkieliseen kyselyyn tuli 522 vastausta ja ruotsinkieliseen 55. Samalla kiitos kaikille, jotka välitti kyselyä eteenpäin tai mahdollisesti vastasi tähän kyselyyn. Tässä pitää tunnustaa ne haasteet, että me ei ole kaikkia ihmisiä voitu tavoittaa. Kyselylomake oli vain yleiskielinen, meillä ei ollut mahdollisuutta aikataulusyistä tehdä esimerkiksi selkokielistä kyselyä, mutta jatkossa mietitään näitä muitakin osallistamistapoja ja vielä sitten koetaan saada mahdollisimman saavutettava ja kattava tästä kyselystä. Mutta joka tapauksessa tämä tarjoaa hyvin tärkeää ensikäden tietoa niistä omista kokemuksista, niiden oikeuksien toteutumisesta. Ja nyt tämä menee jo. Joo, eli nämä kyselyn sisältöalueet vielä. Eli me kysyttiin nämä kysymykset koskien osallisuutta, yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa, tietoisuuden ja tietopohjan lisäämistä, esteettömyyttä, saavutettavuutta, eläminen itsenäisesti ja osallisuus siinä omassa lähiympäristössä, liikkuminen, koulutus, terveys ja kuntoutus, työ ja työllistyminen. Sitten oli tämä riittävä elintaso ja sosiaaliturva, josta tässä nyt enemmän. Ja kulttuuri, virkistys ja vapaa-ajan toiminta ja urheilu oli vielä viimeisenä asiakokonaisuutena. Ja ne prioriteetit, mitä tässä näissä vastauksissa tuli, niin oli aika selvä tämä ensimmäinen asia, mikä koettiin kaikkein tärkeimmäksi edistettäväksi asiaksi, eli se oli tämä riittävä elintaso ja sosiaaliturva. Ja me eroteltiin näistä vastauksista aina myös ne vammaisten henkilöiden omat vastaukset, ja katsottiin, että onko niissä sitten kuinka paljon eroa näihin kaikkiin vastauksiin, mutta se nousi näissä molemmissa vastausjoukoissa ja kaikissa tämä riittävä elintaso ja sosiaaliturva, joka koettiin kaikkein tärkeimpänä asiana, ja se toimii nyt myös sitten tähän päivän teemaan hyvänä aasinsiltana. Ja sitten kun kysyttiin niistä, että mitkä oikeudet toteutuu kaikkein parhaiten, niin tässä nousi pääsy terveyspalveluihin yhdenvertaisesti muiden kanssa ykkösenä, ja toisena tiedon saatavuus yhteiskunnallisen päätöksenteon tueksi ja pääsy kulttuuri- ja vapaa-ajan palveluihin. Ja tässä on huomioitava se, että kaiken kaikkiaan näiden oikeuksien koettiin toteutuvan melko huonosti. Ja näistä terveyspalveluihin pääsy oli ainoa kohta, jossa oli enemmän näitä melko hyvin tai hyvin vastauksia kuin näitä huonosti tai melko huonosti vastauksia. Että siltä kannalta kyllä nämä tulokset on tosi, tosi huolestuttavia, että koettiin hyvin huonosti kauttaaltaan näiden oikeuksien toteutuvan. Ja sitten, kun mennään tänne huonoiten toteutuviin oikeuksiin, niin siellä aivan ehdottomasti huonoiten koettiin toteutuvan oikeuden saada työtä ja tehdä työtä yhdenvertaisesti muiden kanssa. Ja siellä jopa 76% vastaajista koki, että tämä oikeus toteutuu huonosti tai melko huonosti, että siinä on kyllä todella isot nämä lukemat. Siinä toisena tuli toimijoiden tietoisuus vammaisten henkilöiden oikeuksista ja kolmantena vammaisten henkilöiden yhdenvertaisuus. Ja tässä on mielenkiintoista se, että koettiin, että sitä tietoa on tarjolla, mutta sitten koettiin, että tavallaan se ei yllä sinne viranomaisten ja päätöksentekijöiden tasolle saakka. Eli koettiin, että sille tietoisuuden lisäämiselle olisi paljon tekemistä sen asian suhteen. Ja sitten päästään tähän elintaso- ja sosiaaliturvaan ja siihen, miten se toteutuu. Vastaajista yhteensä 59% koki, että tämä oikeus toteutuu huonosti tai melko huonosti. Ja hyvin tai melko hyvin oikeuden koki toteutuvan ainoastaan 14% vastaajista. Ja sitten tämän kyselyn valossa, minkälaisia ongelmia siellä avovastauksissa tuli. Näitä avovastauksia oli ihan valtaisa määrä, koska niitä oli 577 niitä vastaajia, ja hyvin suuri osa heistä oli sitten kirjoittanut sinne myös vastauksia sen osalta, että mitä ne ongelmat on, ja myöskin sitten niitä esityksiä siitä, että miten näitä ongelmia pitäisi
vastaajien mielestä ratkaista. Ja eläkkeen riittämätön taso oli se varmastikin yleisin, mikä sieltä tuli. Ja tässä yhteydessä puhuttiin paljon asumiskustannuksista. Ja huoli niiden ihmisten puolesta, joka elää koko aikuiselämänsä tämän takuueläkkeen varassa. Eli erityisesti kiinnitettiin heidän asemaansa huomiota. Ja toinen tämmöinen teema, mikä toistui näissä vastauksissa hyvin voimakkaasti, oli nämä sairaudesta tai vammasta aiheutuvat kustannukset. Mainittiin asiakasmaksut, omavastuut, lääkekustannukset, apuvälineet, palveluasumisen maksut ja siitä, että miten sitten nämä suhteessa niiden etuuksien tasoon ovat hyvinkin, muodostuu sitten varsinkin alkuvuosina, kun nämä maksukatot ei ole täyttynyt, niin hyvinkin suuriksi nämä kustannukset. Tässä on suora lainaus yhdestä vastauksesta, että ei se peruskansaneläke ole niin järin suuri. Siitä kun maksat taksit, lääkkeet, asumisen, niin jää aika puhdas nolla käteen. Paljon puhuttiin myös siitä tukijärjestelmän monimutkaisuudesta ja raskaudesta. Puhuttiin siitä, että tarvii taistella, ottaa selvää, olla hyvin perillä niistä oikeuksista. Puhuttiin omaisten roolista, kuinka iso merkitys sillä, että joku, että on omainen, joka voi auttaa sitten näiden hakemusten täyttämisessä mahdollisesti näissä valitusprosesseista. Ja jälleen kannettiin huolta niistä, kellä ei ole sitten semmoista lähihenkilöä, joka voi auttaa tässä. Ja oli paljon semmoisiakin vastauksia, että yksinkertaisesti ei pystynyt täyttämään niitä hakemuksia tai selviytymään siitä byrokratiasta ja jäi sen takia jonkin etuuden ulkopuolelle tai ei saanut kaikkia niitä tukia, mihin olisi ollut oikeutettu. Ja tässä taas suora sitaatti. Olen taistellut Kelan ja sosiaalitoimen kanssa tämän vuoden alusta lähtien, enää en jaksa. Ja vielä yhtenä teemana nostettiin tämä heikko työllistyminen ja epäoikeudenmukainen palkkaus. Ja tämä tuli myös tietysti siellä, mikä toteutui kaikkein huonoiten, se oikeus työllistymiseen. Se nousi siellä kohdassa ja se nousi myös siellä yhdenvertaisuuskohdassa. Eli ilman muuta tämän elintasoon, riittämättömän elintasoon linkittyy se muita alhaisempi työllistymisaste. Mutta tässä yhteydessä nostettiin myös sitten tämä avotyö hyvin useasti esille ja se, että koettiin, että ollaan ihan työsuhteen kaltaisessa työssä, mutta sitten se palkkaus ei kuitenkaan ymmärrettävästi koettu olevan yhdenvertainen muiden kanssa ja mainittiin näitä muutamien eurojen päiväpalkkoja tässä yhteydessä. Ja me ei jätetty tätä siihen, että olisi vain otettu nämä ongelmat selville, vaan täältä löytyy siis myös ihan hyviä ratkaisuehdotuksia siihen. Eli miten kyselyyn vastaajat kokivat, että näitä asioita voitaisiin edistää. Ja yhtenä toistuvana teemalla oli tämä maksukattojen yhdistäminen ja pienemmät omavastuut, eli se, että saataisiin tämä maksurasitus pienemmäksi ja se, että se vielä niin kuin vuodelle pystyttäisiin jaksottamaan niin, että siinä alkuvuodesta ei tulisi niin paljon niitä maksuja. Ja toinen on tämä eläkkeiden ja hoitotukien tason korotus. Se olisi suhteessa sit niihin kuluihin, mitä ihmisellä tulee siitä asumisesta ja elämisestä ja mahdollisesti vielä sitten vamman ja sairauden vuoksi aiheutuvista kustannuksista. Ja sitten kun puhuttiin tästä työllistymisestä, niin siinä kaikkein tärkeimpänä asiana pidettiin asenteita ja niitä työnantajien asenteita ja sitä, että pystyttäisiin vaikuttamaan siihen, että vammaisiin henkilöihin suhtauduttaisiin yhdenvertaisina työntekijöinä työmarkkinoilla. Ja sitten tämä oikea palkka oikeasta työstä, johon viittasin tuossa aiemmassa kohdassa, eli nousi tämä avotyöasia ja se, että siitä maksettu korvaus koettiin hyvin epäoikeudenmukaiseksi nähtynä siihen tehtyyn työsuoritteeseen. Ja yllättävän useissa vastauksissa nousi myös tämä perustulo ratkaisuna näihin moniin ongelmiin. Eli sillä koettiin, että voitaisiin vähentää tätä byrokratiaa, joka koettiin hyvin raskaana. Ja myöskin sitten helpotus siihen työtulo- ja sosiaaliturvan yhteensovittamiseen, että vastauksessa oli monta sellaista ihmistä, jotka koki, että he pystyisivät osa-aikaisesti tekemään työtä, jos olisi helpompi sitten sovittaa yhteen. Ja sitten kaivattiin paljon tietoa näistä oikeuksista sekä vammaisille henkilöille itselleen että viranhaltijoille ja päättäjille ja laajasti yhteiskunnassa. Että se oli semmoinen läpileikkaava teema näissä kyselytuloksissa ylipäätänsä.
Ja tukihenkilöt oli myös sellainen asia, joka hyvin konkreettisesti ajateltiin, että se voisi auttaa tässä, että olisi mahdollisimman helposti saatavilla sellaisia henkilöitä, jotka pystyisi kädestä pitäen auttamaan ja ohjaan siinä niiden tukien hakemisessa ja siinä viidakossa, mitä välillä sitä kuvattiin nimenomaan viidakolla ja taisteluna sitä, kun yritetään näitä oikeuksia hakea ja näitä tukia. Eli yhteenvetona tästä, riittävä elintaso ja sosiaaliturva koetaan kaikkein tärkeimmäksi edistettäväksi asiaksi tämän kyselyn valossa. Ja yli puolet vastaajista kokee tämän oikeuden toteutuvan melko huonosti tai huonosti. Ja tämä linkittyy hyvin voimakkaasti tähän oikeuteen tehdä työtä ja saada työtä yhdenvertaisesti muiden kanssa. Ja ongelmana koetaan erityisesti sairaudesta tai vammasta aiheutat suuret kustannukset ja etuuksien matala taso suhteessa niihin. Ja sanon vielä tästä näiden tulosten jatkohyödyntämisestä. Eli näistä on ihan kaikista näistä tuloksista julkaistu raportti tuolla meidän neuvottelukunnan sivulla, että siellä pystyy tutustumaan ihan kaikkinensa näihin tuloksiin. Ja nyt tosiaan on valmistumassa tämä kansallinen toimintaohjelma, jonka julkaisutilaisuus on tässä samassa salissa 13. maaliskuuta. Tervetuloa kaikki sinne mukaan. Ja siinä toimintaohjelmaa tehtäessä on otettu huomioon näiden kyselyn tulokset ja asetettu sille niitä toimenpiteitä sitten ottaen huomioon nämä viestit, mitä täältä kyselystä ja järjestökuulemisesta on tulleet. Eli nämä on kyllä hyvin tarkalla silmällä luettu ja otettu huomioon ja saatettu myös sitten sinne asiasta vastaavien viranomaisten tietoon. Ja jos kaipaatte tästä julkaisutilaisuudesta lisätietoa, niin se löytyy meidän neuvottelukunnan sivuilta, joka on vane.to, eli TO. Ja sieltä ajankohtaisista löytyy sen tilaisuuden ohjelma ja ilmoittautumistiedot. Samalla pieni mainos tässä, sallittakoon. Mutta kiitoksia. Kiitoksia, Tea.